Hyvä kuulijani, jatkamme nyt sen pohdiskelemista, mitä kaikkea tapahtuu, kun ei-uskovasta ihmisestä tulee Jeesuksen seuraaja. Eilen totesimme, että uskoon tullessa ihmisen käsitys maailmasta muuttuu. Maailma ei olekaan sattuman tuotosta, vaan Jumala on sen luonut. Luontoa voi tutkia älykkään suunnittelun tuloksena. Jumala hallitsee, ei sattuma. Jumalalla on myös suunnitelma maailman ja pahan pauloihin joutuneen Jumalaa vastaan kapinoivan ihmisen pelastamiseksi. Jeesus Kristus on tämän suunnitelman keskushenkilö. Tänään pohdimme sitä, miten uskoon tulo vaikuttaa ihmisen minäkuvaan. Jos kaikki olisi sattuman aikaan saannosta, niin jokainen ihminenkin olisi vähän niin kuin vahingossa sellainen kuin on. Eikä ihmisellä ja muulla elollisella luonnolla olisi mitään laadullista, periaatteellista eroa, ihminen olisi vain pitkälle kehittynyt eläin. Näinhän monet tänä päivänä ajattelevat. Kuolemassa sitten yksilön elämä päättyy, eikä sen jälkeen ole enää mitään. Kristinuskon käsitys ihmisestä on toisenlainen. Jumala teki ihmisen luomakunnan kruunuksi omaksi kuvakseen. Ihminen on iankaikkisuusolento. Kuolema ei ole loppu, vaan portti ikuisuuteen. Kuoleman jälkeen on edessä joko kadotus tai ikuinen elämä taivaassa Jumalan luona. Uskoon tullessa ihminen pääsee Jumalan luoman ja rakastaman lapsen asemaan. Hän on taivaan kansalainen ja täällä maan päällä. Uskoon tullut saa kutsun sydämeen annetun pyhän hengen voimassa, ja hallinnassa toteuttaa maan päällä Jumalan hyvää suunnitelmaa. Elämän mittaiseksi missioksi tulee etsiä Jumalan tahtoa ja kantaa hyvää hedelmää hänen kunniakseen ja lähimmäisten parhaaksi. Minusta on hienoa, kun voin lähteä jokaiseen päivään rukoillen Jumalan johdatusta ja varjelusta, että voisin kulkea niissä hyvissä teoissa, jotka minulle on juuri tätä päivää varten jo edeltä valmistettu. Tällainenkin lupaus edeltä valmistetuista teoista on raamatussa Jumalan lapsille annettu. On myös upea tietää, että Jumala tuntee omansa yksityiskohtia myöden. Ei tarvitse yrittää kelvata, vaan voi levätä armollisen Jumalan kämmenellä ihan sellaisena kuin on. Kun ihmisestä tulee Jumalan lapsi, hänelle avautuu myös yhteydenpitokanava Jumalan kanssa. On huikeaa, että pieni ihminen voi rukouksessa olla yhteydessä maailmankaikkeuden luojan, kaikkivaltian Jumalan kanssa, ja milloin tahansa kertoa hänelle huolensa ja murheensa, pyyntönsä ja kiitoksensa. Uskon tuloon liittyvä minäkuvan muutos on siis hyvin radikaali. Masentunut ja elämänsä kadottanut ihminen näkee itsensä ja elämänsä uudessa valossa uuden elämän löytyminen synnytti Konsta Jylhässä halun ylistää Jumalaa. Viisikielisen laulun numero 156 kertosää kuuluu. Herraa ylistää tahdon, Herraa ainoastaan. Kuuli heikon huudon, riensi auttamaan. Hyvä kuuliani, jos sinä et vielä ole saanut kokea taivaan kansalaisen iloa ja Jumalan lapsen lepoa, huuda sinäkin Jumalaa avuksesi. Hän kuulee ja rientää auttamaan.